Moi, mä oon Niko. Moi Joel, ja me ollaan Blind Channel. Sä katot Chaos TV:tä. No niin, morjesta vaan kaikille Chaos TV:n katselijoille. Se on päivä numero 2 täällä South Parkissa ja tällä kertaa meillä on täällä Joel ja Niko vieraana Blind Channelista. Morjesta, ja miten teillä on kesä kokonaisuudessaan lähtenyt käyntiin? Tosi hyvä meininki, mahtava olla täällä South Parkissa ja pikku jälki fiilingit tosta Baltian reisusta vielä päällä, mutta kyllä tämä kesä tästä aukenee. Joo, oli kyllä melkoinen reissu siellä Baltiassa, että ei vois varmaan kesää paremmin startata niinku keikkojen osalta sillä. No meinasinkin itse asiassa tuohon seuraavaksi tarttua, eli tosiaan veditte Simple Planin kanssa muutaman keikan Baltiassa, niin minkälainen kokemus tuo kokonaisuudessaan oli ja minkälaiset fiilikset jäi pääbändistä? Sehän oli erittäin semmonen hieno kokemus, kun miettii, että joka ilta oli tyyli jotain 1000 päätä katsomassa ja hirveä tommonen niinku chanssi päästä lämpään tommoset isompaa. Ja Simple Plan oli tosi semmonen mukava ja maanläheinen bändi, että ne jätket tavallaan niinku tiesi, että mitä ne tekee ja tiesi, että miten lämpäribändiä kohdellaan ja tälleet. Tosi mageet. Joo, se oli vähän niinku nuo, mitä meillä on ollut ne Vakkin ja Sigenikin keikat, että tommoset niinkö isot keikat, ne on vähän ehkä esimakkuja, semmosia maistiaisia siitä, mihin me niinku ollaan, mihin me tähätään, mihin me ollaan menossa. Et ne on aina tosi mahtavia ja oli kyllä tosi mukavia Simple Planin jätkät ja niitten kanssa paljon jauhettiin niinku siitä, että se oli kiva kuulla, että ne kertoi niistä ajoista, kun ne on ollut niinkö samalla tasolla bändinä kuin me. Se on siistiä, että niillä on ollut tosi samanlaisia kokemuksia oli, että oli mukava jauhaa niitten kanssa. Eli vissiin suhteellisen maanläheisiä, jos ne niinku alkoi muistelemaan omia alkutaipaleitaan, että ei leijunut siellä 2 metrin korkeudessa. Niin kuin jotkut pääbändit voi kyllä olla sellaisia, onhan noita kauhutarinoita lukenut pitkin nettiä, että niinkin voi kyllä käydä. No tosiaan, teillä on tuo debyyttialbumi tulon päällä, niin minkälaisessa mallissa tuo levyn tekeminen tällä hetkellä on? Joko se levy on niinku täysin valmis vai onko se vielä jotakin hiontaa vaille? Se on valmis ja masteroitu. Onko teillä jonkunnäköistä alustavaa jo aikataulua lyötynä sille, että onko se syksyn aikana tulossa pihalle vai? Syksyllä me sitä kaavaillaan, että syksyllä koitetaan saada pihalle. En osaa tarkkaan sanoa just, että milloin silloin, mutta syksyllä ehdottomasti, eikö niin? Joo. No, tosiaan toi sinkku Darker Than Black, niin se on otettu aika hyvin vastaan ympäri ämpäri ja tosiaan, mitä nyt on lukenut netinkin kautta palautetta, niin se on ollut pääosin ihan positiivista, niin tuleeko toi debyyttialbumi seuraamaan singlen linjaa suurin piirtein? Joo, kyllä se toi seuraava sinkku, mikä tulee nyt, eli mitä pari viikkoa varmaan menee, tulee seuraava sinkku. Se on vähän ehkä semmonen enemmän räväkkyyttä tuova. Toi oli vähän semmonen tunnelmallisempi toi Darker Than Black, mutta kyllä se aika pitkälle sitä meininkiä on, että siinä on aika sen tiukka linja, että mitä se levy on, mutta mun mielestä toi seuraava sinkku ja Darker Than Black on ehkä ne, mitkä niinku näyttää ne levyyn jollain tavalla ääripäät. Sillä välillä liikutaan aika pitkälle. Joo, just siksi ehkä valittiin se Darker Than Black ekaksi singuksi, koska se on vähän semmonen biisinä semmonen ehkä keskiarvo sille levylle, että minkä semmonen keskitie, mitä se seuraa, mutta siellä on tosiaan varmaan just seuraavissa singuissa me esitellään sitten taas niitä ääripäitä, että minkälaisia niinkö muita juttuja siellä levyllä on. No onko teillä ollut tavoitteena, kun te olette levyä tehnyt, että te yritätte tehdä niin kuin mahdollisimman monipuolisen levyn vai niin kuin semmosen levyn, joka noudattaa tavallaan kuitenkin jonkunnäköistä kaavaa? No kun meillä on tuo Violent Pop-juttu, se meidän oma juttu, että siinä vähän, ehkä se meidän juttu on tosi paljon yhdistellä elementtejä eri paikoista. Ja se on ollut semmonen, mikä meidän aikaisemmassakin tuotannossa on ollut, että otetaan vähän tuolta ja vähän tuolta, mutta just ehkä tässä levyllä vielä oli se, että sitten se pitäisi kuitenkin saada kuulostaa kompaktilta. Eli semmonen yhtenäiseltä kokonaisuudelta, että se ei ole semmoista vaan genresekoitusta, vaan että se kuulostaisi vähän niinkö omalta genreltä, niinkö Blind Channeliltä, niin siihen ollaan ehkä. Mun mielestä me onnistuttiin aika hyvin tuossa levyssä, että kyllä jokaisesta biisistä kuitenkin tunnistaa niin kuin meidät selvästi, että vaikka onkin erilaisia sitten. No tosiaan, niin toi Simple Planin kanssa soitettu rundi, niin minkälainen vaikuttaja Simple Plan on teille ollut muusikkoina? Onko tullut nuorempana tai nykypäivänäkin kuunneltua bändin tuotantoa? No sen verran tietenkin, mutta oikeastaan mä en tiennyt yhtään biisiä, kun mä kuulin sen nimen, että ei tullut mieleen heti mitään biisejä.
nimi oli silleen tuttu tietenkin, kun niin kuin iso nimi ja tälleen. Ja sit kun selaa läpi biisejä YouTubesta, niin huomasin, että ei hemmettiä, että niin kuin silloin skidinä on tyyliin nähnyt kaikki ne musavideot ja kuullut ne hittibiisit. Että totta kai siinä joku semmonen iskostunut niin kuin alitajunta on jäänyt varmasti, jos niistä on niin kuin digannut. Ja osa niistä biisistä olikin helkkari hyviä. Että ehkä joku pieni alitajuntainen, mutta ei ainakaan mikään niin kuin tietoinen vaikuttaa ainakaan mun mielestä ollut. Mä oon kuunnellut jonkin verran just silloin Emorokin kulta-aikoina silloin, mutta en mäkään hirveesti, mutta justiin ne hittibiisit tiesi sieltä. Ne sitten livenäkin lähti kyllä, tuli siellä laulettua mukana ihan täysillä huomaamattakin, että sanatkin lähti sitten kyllä mukana. Olen kerran nähnyt bändin livenä nosturissa, se oli kyllä niin kuin live-bändinä ihan hyvä bändi, että niin kuin siihen nähden, että itsekin olin varmaan yleisöjoukossa ainut niin kuin vähäkään vanhempi, että ne loput oli melkein niitä noin 16 vanhoja tyttöjä, että nosturin jonossa kyllä niin kuin huomasi, että oli noin 30 senttiä pitempi kuin muut jonossa jonottavat. Että oli se minä vuonna se? Olisiko se ollut 2011 tai jotain tällaista. Joo. Se edellinen kerta, kun ne kävi Suomessa, niin silloin oli nosturissa haastattelemassa. Ja, mutta tosiaan ihan hyvä bändi livenä, että eipä siinä. No, Suomessa on kesällä tosi paljon festareita ja monet niistä kestää 3 päivää, niin jos te saisitte itse päättää johonkin festareille pääesiintyjä, niin ketä te ottaisitte omalle festareille soittamaan ja miksi? Tämä on kyllä aika paha kysymys. Ei, mä en vitti heittää tästä perusun. Varmaan joku Depeche Mode on aika kova. No, ei tullut kiintiö linkin päälle. Ei, nyt se on aika kova. Sitten pitkästä aikaa joku Slipknot olisi kovana. Sitten kunnon rähinä meininki. Mulla on ehdottomasti mun 2 lempparibändiä, eli toinen on tää Enter Shikari, mitä lämpättiin silloin Sirkuksessa. Se on ehkä vaan siksi, koska mä fiilaan niitä niin paljon ja se on niin hyvä bändi. Ja toinen tämmönen, ihan toinen yksi suosikki, niin 21 Pilots. Se on tämmöstä sitten popimpaa, mutta ne on 2 itellä niinkö pitkällä kaavalla ihan lempparibändejä, niin ne ottaisin varmasti. Olisi hyvä festari, jos ne olis pääesiintyjä. Ja te itse vielä vimpalle päivälle sunnuntaina päättämään festari, eikö se näin mene? No tosiaan niin kiitoksia teille kummallekin ajasta ja onnea tosiaan näille kesän vedoille ja tohon albumin julkaisuun. Onko teillä lopuksi vielä jotain viimeisiä sanoja, mitä te haluaisitte TV:n katselijoille sanoa? Kohta tuulee ja kovaa. Ei mitään, levy tulee syksyllä. Sitten lähtee ja lujaa.